niin sieltä lähtee johonkin. Siitä lippu lähtee ylittämään rataa. Paalikot näyttää nyt pallot siltä, että ensimmäisen erä kolmanneksi erä Hiltunen Hasari pari valjakkoon. Lähtee niin. Siellä on vertailtavaa tahtia. Kilpailijan sieltä rataa. Pano ja Hiltunen on taivaan vieraan. Jälleen tullaan tänne lähtösuoralle ja nyt ollaan melkein laitaan jo tuohon kiinni tuohon kärryyn ja nyt on veto päällä. Tää on paremmin laitamaan. Ja on tullut tapahtuu. Kyllä. Vähän mutrassa tuli pientä virhettä. Ja ensimmäisen erän tapaan. Lähtee sitten varmaan pienelle karkumattolle, se on ainakin varmasti tavoitteena. En maalani katamo. Sieltä tullaan vielä varmasti tästä erästä näkemään taistelua. Erää on reilusti jäljellä. Yli 9 minuuttia ja muodot jäljellä. Ja kyllä, Dammer. Dammer. Suominiemi
yksi parivaljakko jäi jo ennen toista erää pois. Teknisen ongelman vuoksi, niin valitettavan vähän on varalla. Ainoastaan 5. Palkinnot jakaa. On! Loistavaa. Kolmantena Taru Koskinen. Toisena Riia Virtanen. Ja voittajana Hanna Mersalmi. Kiitoksia.